Siis mä haluan semmoisen pallogrillin, sellaisen 70-luvun pallogrillin. Voidaan yhdessä perheen kanssa grillata parvekkeella. Siis se on aivan ihana, mä haluan just sellaisen pallogrillin. Mä tiedän, että sä haluat pallogrillin. Söpön pienen pallogrillin. Sitä mä en ymmärrä, että minkä takia mä käydän tää keskustelu taas kerran. Mä olin just eilen, tiedät hyvin, just eilen varaisin Carlsonilta barbecue 2-tonnisen. Koska mä pelkään, että parvekegrillaus on kielletään kohta. Se kielletään koko maasta ja siinä meillä on sit se barbecue grilli. Äiti, on nyt hiljaa. Mä en oo sun äitis ja minä en tässä rupee Anopin pillin mukaan enää tanssimaan. Olisiko sulle tulla meidän pojalle jotain sanottavaa? Hei Eetu, eikö sulla ollut pistää? Kiva, kun kerrankin teet, niin kuin minä. Mitä vika on pallogrillissä? Onko se Please, niin huono kasva asia? Aikuisen. Onko se niin? Esitellä sun kavereita. Se on pallogrilli, mun huus oli. Mitä vika on grillissä, jonka osamaksu on jo maksettu? Jättivät kuin nolleen kalliolle tai apinan häkkiin. Älä huoli Eetu, ota tuosta näkymättömyyskortti. Eivät vahingossakaan löydä sinua. Tuletko sieltä vai? Jatka sinne nököttämään. Tiedätkö, minullakin oli vähän hölmöt vanhemmat. Ei minunkaan vanhempani koskaan oikein minua huomioineet. Tiedätkö, että kotona Borneon viidakoissa, niin meillä oli aina vaan ja uudestaan banaaneja lounaaksi. Ja olisin halunnut hernekeittoa ja pannukakkua. Ja Aminoiden planeetalla oli kiva käydä sukuloimassa. Oho, mullahan toi mökki on ja mä halusin sut viedä. Ja on mun tuttuja, se on kiva juttuja. No niin Kamu, tässä on etukas sama hässäkkä päällä. Minunkin vanhemmat oli ihan tyhmiä. Aina töissä. Äidin tyttönimeä en edes muista, mutta hoitotätien, äidin tätien nimet, ne minä muistan kyllä ulkoa hyvin. En voi lopettaa hunajan syömistä. Minulla on kontrolliongelma. Luulen tämän johtuvan lapsuudestani. Äitini oli merirosvo. Isäni oli tassuton rosvo. Ei tässä helppo olla kellään, mutta eiköhän kamut lähdetä pitää hauskaa! Jollain taitaa olla sua ikävä, mutta oli ihan kivaa. Anteeksi, kuinka pieni. Anteeksi, ei ollut tarkoitus. Sori. Äiti ja isi olivat vähän hölmöjä. Anteeksi. Anteeksi. Siis reagoi ihan täysin. Niin mäkin. Sori. Mulle tää ei ole. Kestä. Niin. Hienosti piirretty. Kato.
onpa hieno. Hieno kuva. Oi. Ollaanko tässä me? Siellä mökillä. No. Kohtahan me ollaankin jo perillä.